Terve. Palataanpa ajassa sitten yli 60 vuotta taaksepäin. Ja löysin tuolta, kun oli ulkovarastossa tuossa naisystävällä. Mä oon sinne kerännyt jotain, mitä on sukulaisista tullut, mitä on jotain mun tavaroita. Niin löytyi sitten tämmönen kassillinen, missä mulla on puukäsitöitä yli 60 vuoden takaa. Tässä on niin kuin kansakoulun kolmannelta ja neljänneltä luokalta, niin mitä mä silloin olen ollut 10-11-vuotias. Tuli vähän semmoinen nostalginen olo, kun näitä katteli, niin ensimmäisenä tässä on tämmöinen puupenaali, minkä mä oon tehnyt. Tosin tuota ruuvia täytyisi pikkasen kiristää, että on vähän höllentynyt, mutta tämän näköinen juttu. Ja nämä on mun mielestä kyllä niin kuin, ei tätä ole ehkä taltalla koverrettu, koska tämä on aika suora. Mutta täällä lukee sitten Hannu Kanerva neljäs luokka, että on sitten ollut semmoinen 11 vanhaa. Tämä on aika hyvässä kunnossa pysynyt. Vähän on tuommoinen musta mutta, ja pölyyntynyt. Mutta tämä ei ole mun mielestä kyllä niin kuin lakattu. Katsotaan sitten. Sitten löytyy tämmöinen. Tämä on taltalla koverrettu kyllä. Sen tietää tuosta, kun on pyöreitä tämä sisusta. Ja tämä on niin kuin tämmöinen kynäkotelo pöydällä, ja tämä ei ole kans lakattu. Tämä on ihan säilynyt, eikä pahasti tummunut. Mä en tiedä, mitä puuta tää sitten on, että kai siellä männystä tehtiin. Mänty yleensä tummuu, mutta täällä on kans Hannu Kanerva neljäs luokka. Vähän himmelä, en tiedä näkyykö, mutta tähän saa sitten kyniä ja muuta. Mitä sitten löytyy? Jaha. Ne on kyllä pikkasen päässyt tummuun. Minusta tätäkään ei ole lakattu. Mä en tiedä mikä tää on, mutta mun mielestä nää liittyy jotenkin ruoanlaittoon, koska tää on varmaan semmonen pieni kaulin. Niitähän on tämmösiä. Että on varmaan niinku siihen tarkoitukseen ja tästä mä en tiedä kyllä mikä tää on. Meinaan jos jonkun katsojan mieleen tulee, että mikä tämmönen voisi olla, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Se oli semmoset ja no sitten on lihanuija. Tämä on mun mielestä, olisiko lakattu, koska ei nää voi tummentua niin paljon sitten taas. Mä en tiedä sitten, onko mä käyttänyt tätä ikänä, mutta pikkasen on vinossa, kun katsoo tätä nuijausaa ja muuta, että ei ole ihan kympin puukäsityä. Tämmönen oli sitten siellä ja mitä sitten? Tässä on liimaukset pettänyt. Tää ei ole sitten mikään lihanuija. Tää on varmaan semmonen. Tässä on nyt suht suorassa toi. Mutta tää on sitten varmaan semmonen kokous on päättynyt ja niin poispäin. Tää siinä mielessä olisi kyllä hyvä. Mä nimittäin ajattelin joskus nuorena, että mä alan lakia lukea, niin mikä sitten olisi tämmöistä käyttää itse tehtyä kansakoulussa kolmannella neljännellä luokalla olevaa nuijaa, että istunto on päättynyt ja tuomittu vietäköön. No joo. Sitten tässä on tämmönen vene.
masto siinä on, mä en tiedä mitä varten, mutta tää on kans niinku tota... Onkohan tää liimattu puolikkaista? Ei, kyllä tää on ihan yhtä puuta ja toi on vaneria toi, missä on sitten... Mutta tässä ei ole istuimia eikä mitään, mutta tämä on kyllä taltalla koverrettu mun mielestä. Mä en tiedä mikä idea tässä mastossa on, vai puuttuuko täältä jotain, kun toi näyttää kyllä, että se olisi katkennut tuosta kohtaa, että tässä on voinut kyllä olla sitten jotain. No, tää on vene, niin tässä ei oo köliä, niin ei kai tää nyt sitten purjevene kuitenkaan ole, että... Tämmönen juttu oli tää. Laitetaan noin päin, niin ei oo toi tiellä ja... Sitten... Löytyy vielä, niin on tehty... Lentokone, tämmönen pienkone. Kyllä tässäkin vaivaa on ollut ja propelli pyörii kyllä ihan hyvin tässä ja tämä on ilmeisesti lakattu kans, koska tota, tämä on näin tumma ja sitten reivakkaasti laitettu vielä OH:n perään tuonne omat nimikirjaimet. Mä en tiedä, ei tässä ollut kyllä mitään pyöriä, täällä kyllä on tapit, mutta eikö siinä pitäisi olla vähän laskeutumista? En tiedä, mutta nämä on kyllä semmoisia siis meikäläiselle aarteita. En tiedä kuinka kauan sitten näitä loppujen lopuksi tehtiin, kun tota, ei sitä käsityötä varmaan ollut niin kuin montakaan, olisiko ollut tunti viikossa, että kyllä näissä varmaan aikaa on mennyt ja sitten mä en tiedä, että tota, onko tässä kaikki, mitä siellä tehtiin puukäsitöissä. Sitten yhteiskoulussa niin oli kans ainakin kolmannella ja neljännellä, no sitten mä jo viidennen ja neljännen ja viidennen luin tota, yksityisoppilana sitten muualla, että mä en ollut siellä enää, mutta mä jäin neljännelle luokalle, kun yksinkertaisesti mua ei koulu kiinnostanut, että ennen murrosikä, että se oli niinku reagia prenkku. No joo, mutta niin siellä mä tein sähkökitaran ja tota, se oli mulla tallella pitkään. Sitten tyttärelleni nuorimmalle, niin se halusi sen koristeesineeksi joskus aikoinaan ja mä annoin sitten se hänelle ja se nyt on sillä tiellä ja sitten toinen minkä mä tein, minkä mä muistan ja mikä mulla on vieläkin tallella tuolla mailla varastossa, niin oli kirjoituspöytä ja siinä oli vielä lukollinen kaappi ja se oli kova sana 60-luvun alkupuolella, kun oli kotona lukollinen kaappi, missä sä sait pitää kaikkia salaisuuksia, niin kuin esimerkiksi röökiaskia sillä lailla, ettei löydetty ja muuta vastaavaa. Ja mä en tiedä sitten, on se sähkökitara ja kirjoituspöytä mulla on jäänyt mieleen, mutta mun mielestä ne oli kans, siellä oli tunti viikossa niitä käsitöitä, niin tota, puukäsitöitä, niin kyllä ne oli, taisi olla sähkökitarakin semmoinen vuoden homma. Mä muistan sitä hiomista ja kaikkea, mitä siinä oli. Ja sitten tota kirjoituspöytä oli myös semmoinen, se oli sitten, mä en tiedä, oliko se oikeaa tiikkipuuta vai oliko se viilua. Siitä mä en kyllä saanut mitään, mä en sillä lailla muista, mutta näistä olisi kiva kyllä tietää, että onko sitten muuta tehnyt vielä puukässyissä. Mutta tämmösiä aarteita on löytynyt sitten ja eiköhän tää tässä taas ollut tällä kertaa ja kiitos kun katsoit ja palataan sitten taas seuraavien videoiden parissa ja ei muuta kuin morjens!